Jussi. Kausi takana NHL:ssä nyt koto-Suomessa. Minkälaista kesän alkoa sulla on ollut tässä? No joo, mä olin kauan jälkeen Jenkeissä melkein kuukauden, vähän reilu. Ja sitten sen jälkeen tuli Suomeen ja nyt on pari-kolme viikkoa ollut Suomessa. Ja nyt aloitettu taas pikkuhiljaa harjoitteleminen ja valmistautuminen ensi kautta. Mites tää sun kesätreeni oikein menee? Minkälainen, onko muuttunut vuosien varrella? Minkälainen on se sapluun? No joo, Hakkaras ja Harrin kanssa aloitettiin 2004. Neljä tekee yhteistyötä, kun Harri tuli Kärppiin ja mä pelasin sitten vuoden vielä Kärpissä niin kuin lähi NHL. Ja meidän Harrikin oli sitten vielä, tämä oli 3-4 vuotta sen jälkeen vielä Oulussa. Että tosi tiivistä yhteistyötä ollaan tehty siitä asti ja itse kyllä tuntenut, että se on ollut itselle tosi hyvä juttu. Ja Harrilla on kuitenkin niin laaja tietotaito ja sitten se, mikä varmaan vielä erottaa muut, että kumminkin tämä laji on semmoinen, että tulee paljon vammoja, mitä vanhemmaksi tulee, niin aina on vähän jotain jostakin kolottaa, niin sitten Harri pystyy tekemään tosi hyviä tavallaan korvaavia harjoitteita, jos ei jotain pysty tekemään ja pystyy ohjailemaan oikealle lääkärille, oikealle ammattilaiselle, ketä pystyy auttamaan aina kulloisenkin vamman kanssa, että ne on varmaan se, mikä sitten erottaa Harri vielä jostain muusta kavereista. Harri pystyy tavallaan olemaan se koko paketti siinä. Treenat sä yksin kesällä vai onko teillä joku porukka vai kavereitten kanssa? No varmaan tuossa on aina, varmaan Haati ja Juha-Pekan kanssa ollaan treenattu tuossa nyt viimeiset pari kesää aika paljon yhdessä ja pikkuveljen kanssa treenataan jonkun verran, kun Kärpillä on omaa toiminen yhdessä ja sitten tuossa on tietenkin muita oululaisia NHL- ja KHL-pelaajia, Rinteen Pekka Pitkisen Joni. Jonkun verran treenataan varsinkin sitten elokuussa yhdessä ja sitten Pesosen Janne ja Aaltosen Juha Matti, niin jonkun verran treenataan yhtä aikaa. Mitkä on sun, niin kuin, mitä osa-alueita kehität niin kuin tällä hetkellä, missä on ehkä puutteita? Ja... No varmaan ehkä itsellä, mikä on ollut se suuri haaste, että saat tavallaan niitä mun räjähtäviä ominaisuuksia, nopeusominaisuuksia siirrettyä tavallaan sitten niinkö... Mä oon jossain tartanilla tosi nopea ja mä oon kimmussa tavallaan saa sitä räjähtävyyttä siirrettyä jäälle ja luistelua, että se on ollut tavallaan se mun isoin haaste. Ja nyt on taas pari uutta juttua, mitä kokeillaan tänään kesän, että tavallaan saa noita pieniä lihaksia aktivoitua tuosta lantiosta paremmin ja sitä kautta saa niillä tavallaan yrittää saa siihen luisteluun vielä enemmän tavallaan nopeutta ja voimaa, että se olisi sitten niillä mun ominaisuuksilla se maksimaalinen kyky, mitä mä voin tuottaa, kun saataisiin se kaikki irti. Mitä sitten tämä osa-alue, niin kuin ravinto, sehän on tärkeää, aina puhutaan fyysisistä ominaisuuksista, henkisistä ominaisuuksista. Ravinto on aika tärkeä juttu, miten sulla on laitettu se paketti? No joo, totta kai Harri jo siinäkin pystyy auttamaan tosi paljon ja joo, kyllä se nykyään on huippu-urheilu sitä, että se ei ole se pelkkä pelitapahtuma tai harjoitustapahtuma 2-3 tuntia päivässä, vaan kyllä nykyään, jos sä haluat olla huippu-urheilija, se on 24 tuntia päivässä, että sä oot huippu-urheilija. Että se harjoittelu on totta kai ehkä edelleen se tärkein osa, mutta kumminkin sitten ne erot tehdään monesti siinä levossa, miten sä nukut, miten sä lepäät, miten sä syöt, syöksä sä tarpeeksi useasti, mitä sä syöt, pieniä annoksia, että syöksä vaan ne pari-kolme isoa lounasta, isoa dinneriä vai syöksä ne sun välipalat sillä lailla, kun ne pitää syödä ja onko sun palautumisjuomat hyvää, että saako sä tarpeeksi vitamiinit ja ravintoja ja hiveaineet, että sä pystyt välttämään loukkaantumista. Totta kai nämä kaikki on erittäin tärkeitä ja mitä itsekin vanhemmaksi koko ajan tulee, ne muuttuu koko ajan tärkeimmäksi sitten, onko sulla oikeet, miten sä teet palautukset tai hieronnat sun muut, se on kumminkin niin iso paketti. No sä oot käyttänyt Nordforsin ravintolisiä tässä jo useamman vuoden. Minkälaisia kokemuksia? Mitä tuotteita sä käytät? Onko se Extreme vai Tournamentti vai Speed & Skill? Ja minkälaisia kokemuksia? No mä oon käyttänyt kesällä enimmäkseen just käytän. Ja kumminkin se on hyvä, että sä pystyt valitteen sitten sulle tai siihen reeniin oikeat palautusjuomat strengthit, jos sä teet punttia ja sitten Speed & Skill, jos on sen tyyppistä. Ja sitten endurance, jossa on kestävyystyyppistä. Kyllä mulla on niistä tosi hyviä kokemuksia. No miten muuten sun tilanne? Minkälainen sopparitilanne tällä hetkellä?
työtön työhakija, eli tota, ei ole sopimusta mihinkään. Että, tota, nyt loppui Karolainan kanteen 2 vuoden sopimuksia, nyt pelasin viimeisen vuoden siitä ja nyt tulee heinäkuun alusta sitten vapaa-agentti ja saa neuvotella kaikkien seurojen kanssa, ellen sitä ennen tee Karolainan kanssa jatkosopimusta, että tilanne on erittäin auki tällä hetkellä. Onko Karolaina ykkösvaihtoehto vai? No joo, kyllä mä oon sillä tykännyt olla, että jos he tosiaan haluaa pitää mut, niin, tota, niin kyllä mä sinne sillä lailla haluan jää, että kun siellä on kaikki toiminut, kyllä mä uskon, että me voidaan siellä tavallaan nousta taistelemaan Stanley Cupissa, siellä on paljon hyviä nuoria tulossa ja meillä on kumminkin Cam Ward, yksi maailman parhaita maalivahteja, Erik Staal, yksi maailman parhaita senttereitä, että siinä on tavallaan ne isot osa-alueet kunnossa, että tota niin, että jo, se on kumminkin niin vaikea sanoa tässä vaiheessa. Kyllä mä haluan sinne jäädä, mutta tota, se riippuu sitten niin paljon seurasta, että mitä ei halua tehdä. Ja jos he on tosi kiinnostunut päästään sopimukseen mielelläni, niin jää. Ja jos ei, niin sitten tämä katsoo uusia haasteita. No, oot työtä työhakija kesäduuneen. Varmaan tässä ihan hirveästi ainakaan mansikapoimintaa tai muuta on luvassa. Mitä muuta sä teet kesällä, kun treenaat? No on niin kuin vapaa-aika, minkälaista, onko festareita? No varmaan kumminkin se suuri on, että olla kumminkin aika rauhassa sitten kotona, että se on kumminkin aika tiivis toi NHL-kausi kokonaisuudessaan ja ei pysty näkemään perhettä, ei pysty näkemään kavereita, että varmaan keskittyä niiden kanssa ihan rauhassa oloon ja sitten nähdä kavereita aina viikonloppuisin ja aina on jonkunlaista tapahtumaa tossa 3-4 viikonloppua, että käydä niissä ja sitten varmaan vapaa-ajalla tulee golfia pelattua, että se on semmoinen. Paljon tasoitu. Olisiko 15 tällä hetkellä, että saataisiin sitä vähän alemmasta näköisenä, että se pelaaja olisi hyvä kelit, että tota, niin se on kumminkin semmoinen, missä saa sitten ajatukset pois ja mukaan yhdessä alokaveritten kanssa. Hyvä, kiitoksia paljon ja hyvää kesän jatkoa. Joo, kiitoksia, samoin.